Mitä Boxing and Power treenit on? Nokialla treenit sisältää vesitäytteisiin nyrkkeilysäkkiin lyömistä. Mä opetan kaiken perustekniikan, liikkumiset, lyönnit, väistämiset. Sulla ei tarvitse olla minkäänlaista aiempaa taustaa nyrkkeilystä. Erittäin yksinkertaista, helppoa, rentouttavaa, stressiä purkavaa, energiaa tuovaa. Sitten me tehdään lihaskuntaharjoittelua, joko painojen kanssa tai ilman. Vahvistetaan, voimistetaan meidän lihaskuntoa ja meidän kehoa. Koko keho yritetään haastaa aina jokaisessa treenissä. Sitten treenataan omalla keholla, oman kehon painolla, liikkeitä. Välillä me saataan nostaa vähän sykettä pienellä juoksulla tai erinäisillä hyppelyillä. Mutta niitäkään ei tarvitse tehdä, jos ei pysty hyppäämään. Kaiken pystyy soveltamaan omaan kuntotasoon. Painot valitaan sen mukaan, mikä sun tämänhetkinen kuntotaso on ja minkälainen vointi tänään on.